Ah, Hämäläisen Suska, tai Susanna oikeasti, mutta Suska Luvialta. Koko ikäni pelannut hevosten kanssa, että 3-vuotiaasta saakka seissy naapurin tarhan laidalla. Mutta ammatilta alun perin ratsastuksen ohjaaja ja kengittäjä, joskus viime vuosituhannella opiskellut ja vielä ratsastuksen opettajaksikin. Ja sitten siihen päälle eläinten kouluttajan ja ratkaisukeskeisen neuropsykiatrisen valmentajan koulutukset ja sitten nyt opiskelen EAT:tä, eli erikoisammattitutkintoa YSAOlla, eli onko se Ylä-Savon ammatti, mikä se on? No, ihan sama. Mutta joka tapauksessa siis oma hevostausta juontaa sieltä, että lapsuudessa, nuoruudessa kilpailu kansallisella tasolla ponin kanssa ja sitten hevosellakin ja sitten sitä hyömyä, kun on 96 tullut oma ratsastuskoulu, niin se kilpaileminen siitä sitten se aika lailla jäi. Omia hevosia on ollut tosi paljon matkan varrella ja 2002 loukkasin niskani sillä, että oma ratsastus, niin kuin ammattiratsastus päättyi ja 2004 myin ratsastuskoulu, jonka jälkeen mä oonkin oikeastaan tehnyt semmoisena korjaussarjana tosi paljon hevoshommia, että hakenut niitä tavallaan, kun on jotakin tarvittu johonkin palikkaan ja paljon siinä matkan varrella muutenkin tehnyt esimerkiksi just eläinlääkärien ja eläinfysioterapeuttien kanssa. Ja rauhoittavat signaalit ja hevosen eleet on semmoinen oma, eli mä oon 90-luvun lopussa Tuurin Rukaasin kautta päässyt siihen ollut avustajakoira-ihmisten kanssa niistä kuuntelemassa ja siitä lähti sellainen valtava hyöky, kun Ruukaas sanoi, kun mä kysyin, että rauhoittaako muutkin eläimet kuin koirat, niin hän sanoi, että rauhoittaa, jopa kalatkin rauhoittaa. Ja sitten mä kysyin, että no entä hevoset? Ja sitten hän sanoi, rupea tutkimaan. Ja niinhän mä sitten, mulla oli 20 omaa hevosta siinä kohtaa, niin ratsastustuntien jälkeen aina öisin suurin piirtein tuntien jälkeen rupesin niin kattoon päästä jotain hevosta vaneesiin vapaaksi ja katsoin mitään ja seurasin laumaa ja tein kaiken näköisiä tällaisia, mitkä itse asiassa on ihan noita natural horsemanshipin ja näitä tänä päivänä ihan niin kuin normaaleja, mutta silloin se oli vähän sellaista, että ei päivällä halunnut, ettei kukaan mene kokeile, ettei vaan tule mitään vahinkoa. Ja siis en tehnyt mitään epäeettistä suinkaan, vaan ihan vaan niin kuin katsoin, että mihin se hevonen reagoi ja mitä se vastaa. Ja sitten siitä lähdin perehtyyn tuohon asiaan ja olen luennoinut nyt sitten jo tuosta aiheesta itse asiassa 2016 alkaen. No millaista sieltä sitten tutkit näitä hevosta, niin mitä sieltä löytyy? Itse asiassa se oli ihan huikeeta, kun sit myöhemmin tutustuin tuohon hollantilaiseen tutkija Rahel Raismaan ja hän oli kirjoittanut aiheesta kirjan. Siellä oli muistaakseni 250 ne hevoset, mikä se otos siinä kirjassa oli, niin kaikki eleet, mitä sieltä Raisma oli löytänyt, niin kaikki oli samoja, mitä itse olin löytänyt. Mä lähetin oman listani Raismalle ja Turin Rukaasille ennen kuin lähdin luennoimaan, että tällaisesta aion puhua. Ja ainoa, missä oli ero, niin mä ajattelin, että tuohon niin kuin samaan perheeseen kuuluisi pärskiminen. No siitä on sitten myöhemmin toki löydetty sitä, että se liittyy, mihin se liittyy. Että siellä on juuri näitä mielihyvää ja helpotuksia ja muuhun. Että ihan tavallaan niin kuin samaa, että se menee vähän enemmän sieltä niin kuin tunnepuolelta. Mutta sitä siinä Raisman portaissa, noissa stressisignaaliportaissa ei ollut. Mutta oli aivan huikea se, että sieltä löytyi ne samat signaalit kaikki. Minkähän takia siellä ei ole pärskimistä? Sitä kuuluu kuitenkin aika paljon. Siis mä kysyin sitä, niin silloin hän sanoi, että se ei niin kuin tullut tuollaisena niin kuin sen tavallaan perheen yhtenä eleenä esiin siinä tutkimuksessa. Mitä mieltä sä oot siitä? Edelleen on samaa mieltä, että se on enemmän sinne niin kuin tunnepuolelle. Että tavallaan niin kun se on ihan samaa mieltä on kyllä toki Raisman kanssa siitä, että ne menee, mutta kun ne menee niin nivoutuneesti tunteet ja nuo eleet rinnakkain siinä ja sitten, että mistä yksi alkaa ja mistä toinen loppuu. Ja se, että esimerkiksi stressin nousu voi olla positiivista tai negatiivista, että hevonen voi olla joko niin, että se on huolissaan tai sitten se on innostunut ja se voi näyttää ensin esimerkiksi vähän samannäköiseltä, mutta sitten siellä onkin ihan eri tunnetila, mutta niissä eleissä on hyvin paljon, voi olla samankaltaisuutta.
Mm. Pärskimistä, jos puhuu pärskimisestä, jos mä sanon ennen kuin menee ajatus, niin siis sitähän on ihan miljoonaa erilaista. Ei se ole niin kuin yksi tietty pärskiminen, vaan ne niistää ja sitten on semmoista turhautumiseen liittyvää semmoista. Ja sitten on säikähtämiseen liittyvää korskumista ja sitten on semmoista oikein semmoista niinku rentoa, ihanaa. Pääsee laitumelle ja pärskii. Tai nyt itse asiassa, jos nyt hyppää niinku olympialaisiin, niin ihan valtava ero oli tässä 4 vuodessa siinä, että esimerkiksi kouluhevoset pärski merkittävästi enemmän kuin 4 vuotta sitten. Eli jotain siellä ratsastusmaailmassa on tollakin tasolla, tai onkin, siis näkyyhän se, mutta siis sitä eroa on myös siinä, että nyt tosi moni hevonen siinä kohtaa, kun ne sai siellä pitkää ohjaa, niin siinä kohtaa tuli sieltä semmoinen helpotuksen pärskiminen. Eli aikaisemmin, ajatteletko sä näet, aikaisemmin ne stressitaso olisi ollut korkeammalla ja sitä ei tullut sitä pärskimistä ja Näin. nyt se olisi vähän matalammalla ja sen Näin takia tulee se helpotus. Kyllä, juuri noin mä ajattelen ja se itse asiassa näkyy siis siellä on niin kuin, siinä muutenkin näkyy että se ratsastus on erinäköistä, että siellä oli muutama sellainen hiittaaja vielä, jotka mitä oli sit useampia silloin niin kuin edellisissä olympialaisissa, jotka menee hirveätä vauhtia ja muuta ja ne hevoset ei kyllä pärskinyt siinä tilanteessa. Ja kuten sanottu, niin siis sitäkin on erilaista. Täällä nyt vaan tämmöinen esimerkki. No mitä kun sä puhut tästä, että se pärskiminen siihen liittyy tunne ja sitten rauhoittavat eleet olisi eri. Mikä tämä suhde on ja mikä tämä ero on? Mitä ne rauhoittavat eleet on, jos ei tunnetta? Siis stressitason nousu, stressitason laskua. Eli ne tulee siellä tavallaan niin kuin ne portailla, mutta sitten siinä kulkee rinnalla ne tunteet. Niin mä ajattelen. Eli tämä rauhoittavat liittyy siihen intensiteettiin. Siis tavallaan niin kuin, kun voidaan puhua niin kuin tunteen intensiteetistä ja tunteen valenssista, niin olisiko se samaa vai eriä? Vai? Nyt kysyt kyllä vaikeita. Vähän mun pitää miettiä. Jos nyt ajattelee esimerkiksi, että hevonen on huolissaan, että siellä otetaan tunne, että sitä jännittää vaikka. Kyllähän se silloin se, niin kuin, siellä se intensiteetti nousee, eikö niin? Joo, jos nyt kun mä mietin tämmöistä, mua niin kuin itseä auttaa se nelikenttä sille, että meillä on se näin. Ja nythän tämä menee peilikuvana sulle ihan väärinpäin, mutta tavallaan niin kuin, että tämä kynä on niin kuin se, että intensiteetti nousee. Eli valmiustaso. Mä puhun niin kuin mielellä, että valmiustaso. Onko valmiustaso alhaalla vai onko se ihan tapissa vai jotain siltä väliltä. Niin tämä jana on sitä. Ja sitten tässä on tämä punainen kynä on sitten se, että onko se positiivista vai negatiivista. Niin kuin tunteen niin kuin valenssi se, että se voi olla niin kuin stressitaso korkealla, mutta se on positiivinen. Silloin se on Kyllä. Sitten, joo, niin tavallaan, että onko se vaan niin kuin, mä en nyt itse ole ymmärtänyt sitä näin syvällisesti tätä stressin portaita, että onko se vain tämä? Niin siis mä ajattelen, että se periaatteessa on noin, mutta sitten siinä voi niinku rinnalla kulkea ne tunteet niin, että siis mä annan esimerkki, jos se helpottaisi. Et esimerkiksi sellainen tilanne, että hevonen ratsastaessa hakeutuu sillä lailla, että se menee esimerkiksi 2 lyhyelle kaulalle ja kuolaimen taakse. Ja sitten se jännittää itteensä samanlaiseen asentoon kuin silloin, että se olisi jännittynyt. Niin se asento voi tuoda sieltä sitten eri tunnetilan siihen tilanteeseen kuin mikä siinä alun perin oli. Tai koirilla tämä toistuu, niin kuin näkyy todella usein. Eli koiraa ei tarvitse, jos sä nostat sen hännän pystyyn, niin kun nostat, niin se jo muuttaa sitä sen mielentilaakin. Ja tai sitten otat valjaistakin ja pidät niin, että se niin kuin nousee sellaiseen ryhdikkääseen asentoon. Niin sen lisäksi, että sen oma mielentila muuttuu, saattaa muuttua ja pääsääntöisesti muuttuukin. Tai vaihtoehtoisesti, jos hevonen laskee päänsä vaikka alas ja rupeaa haistelemaan tai pyöriin, niin sillä tulee niin kuin se tyyntyy sen kanssa. Toi menee vähän niin kuin samoihin. Niin ja ihmisellä. Siis jos me niin hymyillään, niin meistä tulee iloisia.
onnellisia. Kyllä, Jos kyllä. meillä on surullinen ilme, niin tavallaan niin kuin, siitähän se Ekman puhui sillä videolla, Joo, joo, kyllä. että mitä hän löysi. Että sitten Kyllä, kun hän kyllä. rupesi hymyilemään, niin se oli varmaan hänen löytöjä myös. Joo. Jaa, mä en ollut ajatellut tätä stressin portaita niin kuin pelkästään intensiteettinä. Joo. Niin, kyllä. Ja sitten sehän menee tällä ihan, siis se voi olla silloin, kun se vuorovaikutus on tervettä, niin se on niin kuin todella nopeata se vaihtelu, että ei ne mene sillä, vaan ne menee niin kuin käy ja palaa ja käy ja palaa ja käy ja palaa. Mutta sitten se tavallaan niin kuin silloin, jos siellä on esimerkiksi ympäristössä joku vaikute, mikä sitä hevosta jännittää, niin se tuleekin siinä, niin kuin, tiedäks se tulee siinä titti vähitellen ylöspäin siinä niin kuin portaalla niin, että tämä jatkuu. Mutta silti se hiukan nousee, kunnes sitten mennään jonkun X-pisteen yli ja sitten ollaankin tilanteessa, missä se sitten esimerkiksi huolestuu niin paljon, että se ei pystykään enää olemaan tai alkaa kiuhata vaikka jollakin tai muuta. Mm. Ja nimenomaan luontevaa on tällainen sahaaminen. Joo, ja nopeita, ne on niin kuin hirmu nopeita, ne on todella pieniä ja niin kuin hienovaraisia siellä alussa ja voi tulla niin kuin tosi isonkin näköinen ele meille, mutta sitten jos katsoo, miten ne hevoset keskenään toimii, esimerkiksi vaikka joku vanha tamma varsalle voi ärjähtää mene siitä, mutta sitten kun katsoo sen varsan emää esimerkiksi, niin huomaa, että siellä, todennäköisesti siellä on jotain, että ne on niin kuin vaikka emät tuttuja keskenään ja että siinä voi olla niin kuin paljon sellaista taustalla, että sitten tavallaan niistä muista hevosista näkee, että no ei toi ehkä ollutkaan niin semmoinen kuin itsestään, että oi kauheata, miten se tollain luimi. Niin se kulkee siinä niin kuin rinnalla koko ajan se tunne myös ja miten ne vastaa. Tai eri hevoset reagoi jonkun hevosen tai ihmisen tai koiran. Tai niin kuin, ne on niin kuin ihan, se lähtee sellainen. Joo, tämä olikin hyvä. Nyt tämä niin kuin selkeytti mulle tätä. Se oli tämä. Pelkästään Joo, tämä on. kyllä, Joo. kyllä. Ja Joo. sitten mikä vielä kulkee siinä tunteen ja ton pystynkynän Tämä oli intensiteetin tunne. rinnalla. Valenssi, joo. Sitten Kyllä, mitä me kyllä. laitetaan? Mitä me laitetaan tämän lisäksi? Laitetaan mikä se on. positiivisella vahvisteella kouluttaminen, koska sellaiset hevoset, joiden kanssa on toimittu positiivisella vahvisteella, niiden mieliala on oikeasti positiivinen ja se siirtyy niiden kaikkeen, että se menee jopa niiden lajityypillisen semmoisen varovaisuuden yli. Eli jokainen tilaisuus on uusi mahdollisuus. Ja se menee tuossa rinnalla sillä tavalla, että kun on oikein vahvasti rakennettu positiivisen kautta, niin ne kestää aivan suunnattomasti korkeammalle juuri tuossa niin kuin ylös-alas suunnassa. Mutta sitten kun mennään sen niin kuin pisteen yli, missä ne ei enää pysty, niin sitten ne ei todellakaan pysty. Eli tässä se menee niin kuin monella metsään, jos on tehty hevonen negatiivisen vahvisteen kautta tai tehty niin kuin sillä negatiivinen vahviste, positiivinen rankaisu tai heikenne janalla. Eli niin, että se välttää sen paineen sillä, että se vastaa. Niin sellaiset hevoset paljon varhaisemmassa vaiheessa käyttää itse asiassa niin kuin noita paljon, tämä perustuu nyt vain kokemukseen, eli mä oon yrittänyt etsiä tälle niin kuin tutkimusta, mutta mä en ole löytänyt sitä. Tämä on nyt ihan mun niin kuin oma kokemus. Niin ne tosi usein on niin, että siellä tulee tosi paljon niitä eleitä, paljon varhaisemmassa vaiheessa. Mutta sellaiset hevoset, jotka on rakennettu positiivisella vahvisteella, niin, ja varsinkin jos ne on tehty ihan niin kuin varsasta saakka, niin ei niillä ole mitään tarvetta rauhoittaa. Eli tässä kulkee se tunne rinnalla, niin siellä on niin vahva se luottamus. Samalla tavalla, kun tulee joku vaarallinen hevosen mielestä vaikea tilanne, niin ne ottaa ihmisestä sen ihan eri tavalla sen tuen, kun sitten taas silloin, kun ne on tehty niin kuin negatiivisen vahvisteen kautta, niin tosi herkästi ne ensin tavallaan niin kuin siinä tosi vaarallisessa tilanteessa pyrkii ihmisestä eroon päästäkseen karkuun. Eli se ihminen on siinä kohtaa niin kuin häiriö ja este sille pakenemiselle, kun sitten taas sellaisella hevosella, jolla se perustuu siihen niin kuin positiivisen vahvisteen tuomaan positiiviseen mielialaan ja sinne luottamukseen, niin se ihminen on turva. Et vahinko voi tulla ennemmin siitä syystä, että se tulee niin syliin, kun se säikähtää.
Eli on tosi tärkeää opettaa toki sitten se oma, että sillä lailla oma tila, että se niin kuin jää siihen ihmisen kanssa, mutta että sieltä tulee se reaktio, ne voi säpsähtää, ne voi hypätä, ne voi loikata siinä vieressä, mutta naru ei kiristy. Että siinä on niin kuin valtavaa eroa siinä. Samalla lailla kuin mä tiedän sanoa sit, kun lähtee liian laukalle, liian pitkälle, mutta jos se toistuvasti näkee esimerkiksi sitä, että hevosia juoksutetaan vapaana, niin ei hevonen koskaan potkaise ihmistä kohti, jos ei sillä ole siinä jotain tarkoitusta mukana. Eli se on yksi sellainen asia kanssa, että kaikki nämä semmoiset ilopukit, kun ne tekee, niin ne huolellisesti potkii poispäin ihmisestä tai pukittaa, hyppää suoraan ylöspäin ja sivulle, mutta ei kohti ihmistä silloin, kun se tilanne siinä vuorovaikutuksessa tai se vuorovaikutus siinä tilanteessa on oikeasti niin kuin hyvällä mallilla. Eli silloin, jos ne lähtee potkiin kohti ihmistä, niin silloin on menty jo turhan pitkälle. Tosi hyvä, että sanoitte. Mutta sehän on tosi luontevaa, jos me mietitään hevosta eläimenä, koska ne on laumassa ja ne on koko ajan yhteydessä toisiinsa. Kyllä. Ja kaikki, mitä ne tekee, niin on vuorovaikutusta keskenään. Niin sitten, jos hevoslaumassa sä potkaset toista kohti vaikka kaukaakin, niin sehän on aina aggressio, tai voisi olla leikkiä myös, mutta sillä on aina merkitys, että mihin suuntaan sä teet mitäkin asiaa, niin se on tosi merkittävää hevoselle. Joo, kyllä. Niin eihän se hevonen pysty ajattelemaan, että nyt mä oon ihmisen kanssa, nyt mä potkasen sitä kohti, vaikka mä en tarkoita. Joo. Niin eihän sellaista ole hevosen päässä. Joo, totta. Ja oikeasti siis sellaisia niin kuin tahattomia, että kun esimerkiksi ajattelee, että antaisi hevoselle niin kuin kääntää rintamasuuntaa poispäin hevosesta, niin mä oon ollut niin kuin lukemattomia kertoja paikalla, kun tekee sen eleen vähän nopeasti, niin hevosen siitä omasta niin kuin taustasta riippuen se hevonen saattaakin mieltää sen potkulla uhkaukseksi. Eli se ottaakin sen niin päin, ei niin päin, että sä käännät rintakehää poispäin, vaan niin päin, että sä käännät takapuolta kohti. Eli sellaisia väärinkäsityksiä mä oon nähnyt niin kuin todella monta. Joo, hyvä. Palataan tänne, missä me oltiin vapaa hevonen. Nyt mä mietin sitä, että mitä me voidaan, niin kuin tämän jakson kohdalla mietin sitä, että kun me katsotaan sitä vapaata hevosta ja mä toivoisin, että mahdollisimman moni katsoisi sitä siellä ulkona laumassa, mitä ne tekee, niin mitä me voitaisiin siitä oppia, kun me katsotaan sen hevosen viestinnästä? Niitä on vähän vaikea katsoa. Siis siksi, että kun niitä jää katsomaan, niin sitten se heidän viestintä helposti häiriintyy. Eli ainakin hakeutua riittävän kauas ja vaikka johonkin autoon tai olla lippiksen takaa vilkuilemassa tai jotenkin muuten. Se on tavallaan se, että jos siihen jää tuijottaa, niin silloinhan se on saman tien se heidän kuplansa vähän sillain, jos ei he ole sitten tottunut. Mutta mitä itse katsoisi, niin sitä olemusta, eli millainen se on se niiden ryhti esimerkiksi, riippuu tietysti onko laitumella vai tarhassa vai muuta, mutta siitä tavallaan, että miten se on, jos se vaikka seisoo se hevonen, niin mikä se sen olemus on. Ja sitten ollessaan, että siirteleekö se painoja ja muita. Eli nyt tähän tulee vielä yksi palikka rinnalle, se kipu itse asiassa, joka se kulkee tuossa, mutta tavallaan, että mikä se ensi-olemus siinä on ja mitä se tekee. Et silloin kun hevoset on rentoja ja niillä on asiat hyvin, niin ei niillä ole tarvetta rauhoittaa. Ja sitten taas, jos niitä on useampia esimerkiksi samassa porukassa, niin semmoisia yksittäisiä pieniä rauhoittavia sieltä nyt saatetaan nähdä. Mutta se, että jos joku hevonen toistuvasti koko ajan käyttäisi hirveästi rauhoittavia signaaleja tai niin, että siellä olisi enemmän niitä muita kieleitä mukana, niin sitten jäisi miettimään sitä, että mikä siihen on syynä. Ja hirmu usein itse asiassa, jos hevosilla on niin kuin lajityypillisesti asiat hyvin, että niillä on tilaa ja niillä on ruokaa ja ne on saanut levätä ja liikkua ja kaikki sillä lailla kunnossa,
niin sitten kun jää seuraamaan, niin siellä voi ollakin, että siellä on vaikka jotakin kipua. Ja se voi olla siis vaikka semmoinen se kipu, että ne on kesälaitumella ja ärsyttää, kun paarvat pureskelee. Että ei sen tarvitse olla mitään dramaattista, mutta että jokin asia sitten hiertää, niin sitten se tuleekin sellaisesta. Tai ympäristössä on jotain sellaista. Tai on niin, että on 2 laumaa vierekkäin, niin jonkun täytyykin tarkkailla sitä toista. Et siinä kun seuraa niitä, ja niillä on niin erilaisia rooleja vielä siellä laumassa, että usein sitten kun omaa hevostaan oppii tunteen, niin sitten näkee, että mikä se sen oman hevosen, että onko se sellainen hälytyskello vai onko se perässä meniä vai millainen se rooli siellä on, niin ne käyttää sitten eleitä vielä ihan eri tavalla. Tämä varmaan menee just rinnakkain just jonkun temperamentin, luonteen, persoonallisuuden tollasten kanssa aika kivasti. Ja sitten se, että sen oman hevosen nimenomaan tarkkaileminen ja mielellään kuvaaminen, tai niin kuin videokuvaaminen. Ja sitten parastahan olisi, jos meillä olisi niin kuin kameravalvonta, niin silloinhan me saadaan, niin kuin, että ihminen ei ole paikalla, niin nähdään sitä, että se ei ole sun kanssa vuorovaikutuksessa, vaan se on muiden kanssa. Tietysti siinäkin ihmisen kanssa vuorovaikutuksessa tapahtuu asioita, mutta sitten sen oman hevosen tarkkaileminen, että mikä sille on ominaista. Että käyttääkö se paljon suutaan, silmiään, missä poskilihas, että kyllähän meillä ihmisilläkin on niin kuin erilaisia kasvoja ja erilaisia tapoja ilmentää sitä. Ja sitten kuka niin kuin millaisia isompia eleitä, kuka kuopii, kuka käyttää etujalkaa, kuka takajalkaa, kuka kääntyy helpommin. Että tavallaan niin kuin semmoinenkin, että oppisi, ettei sitten vaikka jos katsoo niitä rauhoittavia eleitä, ettei odota sitä tiettyä. Totta. Vaan niin kuin ei, esimerkiksi Rikulla, niin ei se kauheasti käytä suutansa. Tai niin kuin, että haukottelu tietysti on jo niin iso rauhoittava. Niin ei ennen haukotusta sillä helposti tulee jo etujalan viuhtuminen. Että tavallaan sitten, että missä kohtaa vaikka kasvoja kelläkin näkyy. Niin, totta. Sitten syöminen on semmoinen, mistä usein miten ne syö. Että jotenkin se on sellainen, mikä musta olisi tärkeä, että osaa niin kuin tunnistaa sen oman hevosensa tavan syödä heinää tai syödä ruohoa. Kun se on tyyni, kun se on rento, miten se syö, ja kun se stressitaso nousee, miten se silloin syö. Että siinä on ihan hirveästi, niin kuin, se näkyy tosi pienetkin, ja sitten vielä kun siihen rakentaa sen, että sitä ruokaa voi käyttää apuna niin, että se oikeasti osaa tyyntyä ruoan kanssa, niin sitten siitä pääsee taas ihan eri suuntaan. Kyllä. Sitten jos miettii sitä lähestymistä ja niin kuin väistämistä tai niin kuin poispäin menoa kohti tulemista tai kohti menemistä, niin sehän on mun mielestä aika selkeä semmoinen kyllä ei. Että kyllä vastaus tai ei vastaus johonkin, tai että tykkään, en tykkää. Niin millaisia hevosella sä näet niin kuin niitä pienimpiä eleitä, kyllä ei eleitä ja sitten taas niin kuin isompia? Tämä karvainen ovikello alkoi soida. Sori, nyt sä joudut sanoa uudestaan. Pienimmät eleet siitä, että kyllä ei saa lähestyä. Siis ihminen lähestyy vai toinen hevonen vai laumas, missä, niin kuin millaisessa tilanteessa ajattelet vai yleisellä tasolla? Siis tämä oli tämmöinen yleisellä tasolla, että tavallaan, niin kuin, että se lähestyminen ja välttely, niin nehän on niin kuin meillä ihmisillä myös. Ja koirilla, niin nehän on tavallaan, että kyllä ei, tai tykkään, en tykkää. Niin yleisellä tasolla, että millaisia, niin kuin, mitä ne pienimmät eleet hevosella on, ja miten taas niin kuin mennään isompaa, niin mitä semmoisia olisi, mitä katsoa? Siis pienin voi olla ihan joku millisekunniksi pysähtyminen, pieni vilkaisu, korvan kääntäminen, ihan semmoinen pieni poispäin alaviistoon tai poispäin esimerkiksi, tai niin, että siis se voi olla todella pientä, todella hienovarasta. Se ei välttämättä ole mitään sen isompaa. Ja sitten taas, jos nyt ajattelee sellaisia, että mennään vähän isompiin eleisiin, niin esimerkiksi vaikka potkulla uhkaamisesta se tavallaan miedoin versio voisi olla sellainen, että ihminen on vaikka vasemmalla puolella edessä, niin hevonen vähän niin kuin kohottelee oikeata takajalkaa siellä
tietyllä tavalla, siihen liittyy vähän semmoista vilkuilua, niin silloin se jo vähän siirtäisi, että älä tuu tänne tyyppisesti. Tai aika hienovarainen eilen voisi olla, mutta sellainen, että tänne ei ole asiaa, se, että huiskasee hännällä. Niin se voisi olla sellainen tietynlainen huiskaisu tiettyyn suuntaan. Varoitus. Niin, vähän semmoinen. Tai joku ärtymyksen. Mutta se voisi olla sellainen, vaikka se ei ole rauhoittava signaali, mutta se voisi siis liittyä. Siis hyvin voisi mennä vaikka niin, että ensin lähtisi vähän vilkaisisi pois ja vähän mulkaisisi ja taas vilkaisisi, vähän olisi kääntymässä, jos olisi sillä, että ei todellakaan oikeasti halua. Eli yhdistää tavallaan niitä matalampia ja sitten menee sinne korkeammille portaille, jos puhuu noista stressisignaaleista. Joo. Kun sitten tämä on semmoinen, joka ihmiset jotenkin ei pidä tärkeänä tai ei huomaa. Että semmoisia ihan, että se pää vilkaisee, vähän pää kääntyy, voi ihan pikkusen paino siirtyä poispäin. Niin joo, totta, nojaa vähän niin kuin poispäin. Ihan totta, kyllä. Niin tavallaan semmoisia niin kuin tosi pieniä ehdotuksia, tosi kohteliaita, että kyllä. nyt vaan niin kuin haluaisi. Joo. Niin sitten ihminenhän reaktio on mennä perässä. Totta. Että se jotenkin tulee meiltä jostakin, tai sitten meidät on opetettu hevosen kanssa siihen. Osaisitko sä kuvailla tätä sun sanoin, että miten se menisi niin kuin siitä ihan pikkusesta vilkaisusta tai jostakin, niin miten se niin kuin kasvaisi pikkuhiljaa se väistäminen tai ein sanominen? Voi että. Miten se voisi mennä? Pitää miettiä joku tilanne. No se voisi olla vaikka sillä tavalla, että menee hakemaan hevosta tarhasta. Ja se hevonen katsoo sua ja sitten se huomaakin. Tämä on nyt itse asiassa vähän niin kuin yksi keissi. Se huomaakin, että on riimu kädessä. Niin siinä kohtaa sen ensimmäinen, se hidasta, se oli jo tulossa sieltä kohti, mutta sitten kun se näki sen riimun, niin sitten se hidastaakin. Ja sitten siinä kohtaa, jos ihminen jatkaa matkaa, niin se hevonen tekeekin niin, että se oikeasti niin kuin pysähtyy, kääntyy, ja se vaan lähtee esimerkiksi poispäin, ilman että se uhkailee millään. Että se vaan niin kuin vaihtaa suuntaan, että en ole tulossa tyyppisesti. Se voisi mennä ihan noin. Siis yksinkertaisimmillaan se voisi mennä esimerkiksi noin. Kyllä. Mutta se voi olla myös ihan oikeasti niin, että ensin se hiukan niin kuin vähän pysähtyy. Mä jotenkin ajattelen, että aika usein siinä on sellainen pieni vähän niin kuin puolipidäte, pysähtynyt hetki, mistä sitten lähdetään suuntaan tai toiseen. Ihan sama kuin huomaa, että se hevonen vähän miettii, että onko mä menossa. Niin jos siinä kohtaa itse malttaa ihan vähän hidastaa, ei tarvitse siis mitenkään niin kuin kauheasti, ihan pikkusen hidastaa, ehkä vähän päästää hartioita rennommaksi, niin sitten se hevonen voikin tehdä päätöksen, että no joo, oon mä sittenkin tulossa. Joo. Eli se pieni pysähtynyt hetki ennen kuin ne katsoo tai vilkaisee poispäin, niin se on musta kauhean olennainen vuorovaikutuksessa hevosen kanssa. Ja se on musta myös se hetki, missä kohtaa, jos haluaa olla kohtelias, niin siinä kohtaa tavallaan siinä kohtaa annetaan se tila. Ja silloin kun sen antaa siinä kohtaa, niin sitten hevoset toteakin, että tuo osaakin puhua. Ihanaa vuorovaikutusta. Niin. Mulla on tämmöinen tästä tauosta, mä oon nyt miettinyt tämmöistä taukoa, niin kuin käsitettä, niin mulla on tämmöinen ihmisesimerkki, että mä asun tässä vanhalla koululla ja sitten kun on lämmin päivä, niin tässä on aika kuuma, niin mulla on 2 ikkunaa auki molempiin suuntaan ja tuossa on päiväkoti. Ja sitten siellä on selkeästikin nyt sitten sellainen lapsi, jolla on ongelmia, on luultavasti jotain niin kuin itsesäätelyongelmia isompia, niin sitten se on yksin nyt ollut yhden hoitajan kanssa tuossa ennen muiden ulkoilua, niin se on ollut se. Ja se on tuossa mun ikkuna alla nyt sitten ollut nainen oli tässä yksi päivä. Ja se jutteli siinä sille lapselle ja selitti ja mä silleen tein töitä ja sitten kuulin jotain välistä. Ja sitten mulle rupesi tulemaan semmoinen fiilis, että nyt
nyt niin kuin nousee jotenkin joku, mulle tuli semmoinen jännittynyt fiilis, tai mä oon niin kuin sisällä ja hän on tuolla pihalla. Mä vähän, että nyt vähän niin kuin nousee joku stressitaso. Ja rupesin kuuntelemaan, niin mä en kuullut itse asiassa sen naisen äänessä eroa, kun mä, että onko se niin kuin hermostumassa se nainen, että mitähän siellä oikein tapahtuu. En kuullut siinä eroa, eikä oikeastaan niissä sanoissakaan. Mutta se, mikä siinä varmaan oli se ero, oli se, että sieltä tauot lyheni. Että se niin kuin Jaa, puhu enemmän se nainen ja varmaan vähän nopeammin tai jotain. Joku siinä oli, että joo, siellä ei ollutkaan enää niitä taukoja, jolloin se olisi antanut sille lapselle aikaa ymmärtää tai joo, tehdä, kuten hän pyysi. Niin tämä oli vaan semmoinen, mulle tuli se olo, ja sitten mä että nyt siellä jotenkin se hermostui vielä, ja se hermostui se nainen. Että siinä tuli semmoinen, että se tauko oli ainoa, mikä niin kuin puuttui tai niin kuin joo, lyheni. joo, joo, Eikö se ole joo. huikeaa? On ihan Joo, mieletöntä. On joo. ihan mieletöntä. Ja noinhan se oikeasti tavallaan meneekin, että jos me vaan jos ajatellaan, tämä ei nyt ole, on se vapaana olevankin hevosen kanssa ihan sama, mutta jos ajatellaan, että mennään esimerkiksi laittaa hevosta kuntoon ja sitten on kuulokkeet korvissa ja laitetaan, tehdään, niin ei siinä tule tuota taukoa koskaan. Ei siinä tule sitä vuoropuhelua. Niin silloin se menee aina silloin tavallaan niin kuin jo väärään suuntaan lähtökohtaisesti. Että kun hevosen luokse menee, niin sen täytyisi alusta saakka ollakin sitä vuoropuhelua. Ja sitten siellä pitäisi olla just niin, että molemmat tavallaan voi keskustella. Mm. Joo, tauon merkitys. Tämä jotenkin Joo, rupeaa niin aivan kuin, loistava. joo, joo. Se oli jännä elämys mulle Joo, päiväkodin joo, naapurissa. joo. Joo. Niin, mitä sitten, nyt on tämä vältteli, mutta sitten jos ajattelee, että se hevonen haluaa sanoa kyllä, tai haluaa, että tulet lähemmäs, tai haluaa itse tulla lähemmäs, ehdottaa ehkä sellaista, niin miten hevonen tekee sen? Riippuu niin hevosesta, mutta se voisi katsoa esimerkiksi sillai kiinnostuneen näköisenä, semmoisella tietynlaisella. Sä tiedät. Mm. Se ei välttämättä tekisi mitään muuta. Se voisi olla, riippuu niin siitä, että millainen se suhde on toiseen hevoseen tai toiseen ihmiseen, mutta silloin, jos se nyt olisi vaikka toisen hevosen kanssa, niin sitten se voi olla, että se vilkaisee ja sitten se jo lähtee itse sinne. Riippuu iästä ja riippuu, sä kysyt niin vaikeita, mutta hienovaraisimmillaan se voisi olla sitä, että se vaan niin kuin olisi ja antaisi siinäkin tilaa, mutta ei niin, että se olisi lähdössä niin kuin tällain päin, vaan se vaan olisi, antaisi sun niin kuin tulla. Eli ei lähde väistään. Mahdollisesti sitten, jos sen mielestä kosketus on mukavaa, niin vähän jopa nojaisi kohtikin. Tai kävelee luokse. Mutkitellen kävelee luokse. Riippuu, siis vaihtoehtoja on miljoona. Mutta kaikenlainen lähestyminen Niin, ehkä tavallaan. joo. Että, Ja ja sitten, läsnäolo, ei välttämättä edes fyysinen lähestyminen, vaan se niin kuin ajatus kohti sitä ihmistä, sellainen kontakti. joo, kontakti olisi ensimmäinen kyllä-merkki. Joo. Ja se, itse asiassa se kontakti on mun mielestäni aika lailla niin kuin ensimmäinen kumpaan suuntaan tahansa. Että on se sitten sitä lähestymistä tai on se sitä välttelyä, niin siitähän se alkaa. Ja se ensikontakti on se hetki, kun tavallaan niin kuin voi asioihin oikeastaan niin kuin helpoiten vaikuttaa. Että antaako siinä tilaa sille hevoselle ja antaa sen tehdä se aloite, vai jatkaako vaan hirveätä vauhtia sinne hevosta kohti esimerkiksi. Niin sehän se on se, niin kuin se ensimmäinen hetki, että jos se siinä, kun se ottaa sen kontaktin se hevonen, tai sinä otat hevoseen, mutta meet kohti hevosta ja hevonen huomioi sut, niin se, että miten siinä toimitaan, niin sehän on niin kuin tosi olennaista. Joo. Sitten anteeksi, sano vaan. Ja tässäkin taas tämä niinku tauko tavallaan, että jos me seurattaisiin niitä hevosia yhdessä, että semmoinen suinpäin meneminen ja niinku jotenkin niinku koko ajan toimiminen jotain kohti, niin ei ole luonnollista hevoselle, vaan se justiin, että ehdotetaan, katsotaan miten se toinen vastaa. Eli siinä on aina se odotus. Kyllä. Eli se Vai, sun tauko.
Joo, joka väliin vaan taukoja Joo, myös ihmiselle. kyllä, Joo. kyllä. Noin se onkin. Yksi mikä on semmoinen, mitä mä en ihan loppuun asti tiedä, että mistä se tulee, ja mä oon siis monta vuotta sitä yrittänyt miettiä, että osa hevosista on sellaisia, että ne tulee ihmistä kohti semmoisen niin kuin uteliaan olosena, ja sitten ihan viime metrillä pistää ihan luimuun korvat. Mitä sä ajattelet, mistä se tulee? Joo, on tämmöisiä hevosia on tavannut ja se on todella hämmentävää. Ja toinen niistä oli kyllä, että sitä oli aika kovalla kädellä koulutettu, käsitelty. Mun mielestä se oli puolustautumista. Niin, Mutta miksi se lähestyi? Ehkä se ei ollut viime hetkellä, mutta nyt sitten tässä lähimenneisyydessä oli myös kumpikin ollut suomenhevostammoja. Niin oli tämmöinen, joka tosiaan oli kiinnostunut ja jotenkin korvat höröllä ja silleen. Ja mm. sitten ihan Ihan, niin joo, kuin, ja joo. ihan Ja sitten hengenvaarallinen sen voi olla. jälkeen se Kyllä, saattoi niin kuin tulla ihan niin kuin kohti joo, päällä ja kaulalla ja oli niin kuin uhkaava. Mutta sitten jos ei häntä väistänyt siinä vaan, joo, silleen, että no eipä tässä mitään rauhassa vaan, ettei ottaa niin kuin itsestä tunnetta vastaan, niin joo. sitten se meni pois. Ja siis mä oon miettinyt tätä oikeasti siis monta vuotta. Ja nyt mulla oli eilen rescue-koira asiakkaana, joka teki ihan sen saman. Se tuli sillain niin kuin hirmu tyytyväisenä ja sitten yhtäkkiä ihan viime metreillä teki semmoisen, että se otti sellaisen ponkasun ja hyppäsi sillain niin kuin lapa edellä mua päin ja sitten niin kuin tyyli, että no, mitä sä mä sanot? Ja sitten kun mä en hätkähtänyt siitä millään tavalla, se oli niin ihmeissään siinä. Niin mä jäin miettimään sitä, siis mä oon eilisestä asti tätä asiaa miettinyt, että voiko siellä kuitenkin olla sitten jotakin sellaista, että niillä hevosilla on sitten negatiivista mielialaa esimerkiksi, niin sitten kun on jokin positiivinen asia, hieno asia, niin sitten sieltä tuleekin semmoinen, se on niin kuin turhautumispurkauksen sen sorttinen, tai sitten puolustautumista, siis osalla, kun osa on sellaisia, että niillä on niin kuin näennäisesti asiat hyvin ja kaikki kivut poissuljettu ja muuta. Mutta tuo on semmoinen, mitä mä en niin kuin loppuun asti ymmärrä. Mm. Sitten tulee mieleen, että tunteiden ristiriita. Niin, Että, vähän niin kyllä. kuin toi sama, mitä sä selität, Joo. joo. Että siellä on niin kuin kaksi taistelevaa tunnetta, että sitten ne niin kuin vuorottelee tai on päällekkäisiä. No ei ne voi olla päällekkäisiä nuo tunteet, mutta että ne jotenkin Ensisijainen ja vuorottelee. toissijainen voisi olla. Ensisijainen ja toissijainen tunne siinä voisi mennä rinnakkain sillä tavallaan sillä tai peräkkäin nopeasti. Niin, mutta sitten jos on niin kuin, tavallaan toisiaan poissulkevia tunteita, että joku, mitä voisi olla, ilo ja pelko, niin voiko ne olla yhtä aikaa? Tavallaan, että sitten ne olisi tavallaan, että ne vuorottelisi jotenkin, että tulisi tosi voimakkaita jostakin, en mä tiedä mistä ne sitten syttyisi ne tunteet. Tai voiko olla sillä lailla, että sitten jossakin etäisyydellä rikkeröityisi sieltä, että on ensin iloinen ja sitten tuleekin sieltä joku opittu käytössä ja se pelko tulee sieltä läpi. En tiedä, mutta siis se on semmoinen asia, mikä mua niinku aina ihmetyttää, kun tulee sellainen ja ne on niinku oikeasti osa tosi vaarallisia. Kun se tulee, sitten saattaa tulla ihan ennakoimatta sillä, että 1,5 metriä ennen ja sitten sen saakin sen hevosen sieltä päälle. Joo, ja sitten kun ei pysty lukemaan oikein, Joo. että Joo. mikä tämä juttu on. Joo, siitä jää niinku kaikki välistä pois. Joo. Mutta se on sellainen, mikä, ja siis ehkä jos jotakin niin kuin noissa olisi, niin se, miten ne ottaa sitä kontaktia, niin ne korvat ei ole sellaiset ystävälliset korvat, vaan ne on semmoiset sarvet siellä, kun se katsoo. Että se ele on ehkä siellä vähän semmoinen, siellä jo sellainen nopea ja se tulee vähän kiihkeästi. Että sellainen ehkä niissä voisi olla yhdistävänä. Niin silloin se voisi olla sellaista, että siinä olisi vähän semmoista niin kuin jotain turhautumistakin ehkä mukana. En tiedä. Joo. Mutta oli pakko kysyä. Joo. Semmoista olen myös miettinyt, että eläimilläkin, niin kyllä sielläkin on poikkeavuuksia. Että tavallaan, että täytyyhän, että laji selviytyy, niin kuin ihmisessä on vaikka narsisteja ja psykopaatteja ja sosiopaatteja, nehän on ihan niin kuin lajin selviytymisen kannalta tärkeitä olemassa. Että jos tulee poikkeusolo, niin sitten narsistit selviää.
ja sitten totta, empaatikot kuolee pois, mikä olisi aika totta, totta. kauhea tulos, mutta että tavallaan että täytyyhän muissakin lajeissa olla jotain poikkeavuuksia, että kaikki Joo. ei olekaan ihan käyttäydy niin kuin. No se kyllä selittäisi, jos se olisi siis periaatteessa niillä, jotka ei ole niitä vaarallisia, vaan semmoisia luimivia, niin sitten se olisi just sellaista, että karkit tänne heti. Niin, mutta joo, ei ole tietoa. Nyt, Kyllä, kyllä. nyt ollaan ehkä hataralla pohjalla. Sori. Juu. Minä olen myös hataralla pohjalla kovastikin. Mutta sitten mä mietin tämmöistä, tuli tämmöinen esimerkki mieleen tästä, miten osoittaa hevonen sitä pienesti lähestymistä ja poismenoa. Niin tämmöinen Rikun kanssa mentiin kentälle. Ja sitten siellä on mitä milloinkin, ja siinähän se on autokorjaava piha, että siellä on kaiken näköistä tapahtuu ja sattuu ja pieniä, tai siis nuoria lapsia ja kaikkea. Niin siellä on siis, oli uutena asiana kentällä, oli väärässä paikkaa, niin oli, mitkä ne on ne kavaletti semmoiset, mihin laitetaan puomi, semmoiset vihreät sokeripalat. Kyllä, kyllä. Se oli 2 sokeripalaa oli keskellä kenttää. Mä olin vienyt ne sinne etukäteen, niin sitten se pysähtyy tälleen ja pää ylhäällä ja sitten silloin silmät pyörivät, että mikä toi on? Sitten mä oon sitten, joo, alkoi tulla katsomaan, että ei tässä mitään. Ja ne on tollaiset kavalettijutut ja oothan sä ne nähnyt. Ja sitten se on ensin pää ylhäällä ja katsoo niitä kohde. Ja se vetää niin kuin itseään poispäin. Tavallaan että se on mun vierellä, mutta se vetää niin kuin päätä ja kaulaa poispäin siitä kohteesta. Mutta sitten kun mä lähden kävelemään, että no mennäänkö katsomaan, niin sitten se, mitä se tekee, se katsoo sinne ja sillä pehmenee katse ja pää ja kaula menee kohti sitä kohdetta. Eli tavallaan se että jännittää, kiinnostaa. Tavallaan vaan se, että missä kohtaa se turpa on. Kuinka kauan se on sulla ollut? Alle vuoden. Niin. Vuoden. Eli ootapas, ei tarvitse kauaa olla, niin tuosta mennään jo siihen, että ollaan niin siinä rajalla jo, että jos se noin paljon jo susta saa turvaa tuossa, että sun kanssa on turvallista mennä, niin ne kääntyy. Ne jossain kohtaa kääntyy, saat nähdä sillä lailla, että kun tulee tommonen, niin sieltä jää se edestä pois. Joo, ja se oli jännä, koska siellä oli kaiken näköistä kentällä ja nyt sillä oli, mutta se oli jostain syystä siinä oli viikko puolitoista, että hän oli vähän enemmän helpommin jännittyvä ja säikky enemmän, niin siellä jotain tapahtuu. Ja sitten se liittyi tavallaan, että tuommoista reaktiota kentälle menisi mitä tahansa, se on ollut jo blö, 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 mennään katsomaan. Mutta nyt sillä oli se jännite jo, tai se oli tällä näin. Eikö tämä ollut se intensiteetti? Niin se oli perustaso oli korkeammalla sen viikon puolitoista. Kyllä, kyllä. Niin se liittyi siihen tavallaan se. Joo, just näin. Mutta se oli hauskaa, että kuinka se ero siinä, että jännittää, kiinnostaa. Tavallaan, ja sitten tosi pieni tavallaan ihmisen silmää ehkä se liike. Mutta liike kohti, mikä tahansa. Kyllä. Katse, turpa, kaula, jalat. Joo, just näin. Okei, mitäs jos sitten vielä miettis vähän, että miten sä ajattelet, että mitä on hevosen keino ja miten se kertoo, että se tykkää sinusta? Osa hörisee. Se on osalle sellainen, on tosi suulaitakin osa. Sitten ne saattaa vaan tulla lähelle, olla siinä vieressä tai saattaa tulla niin, että hengittää tosiaan lähellä. Tai ne saattaa tarjota sitä, että he vois hoitaa. Eli hakeutuu niin, että ne toivoo, että niitä rapsuttaisi esimerkiksi sään vierestä tai kaulasta. Ja sitten ne esimerkiksi lähtee huulillaan hamuilemaan samalla, että hekin hoitaisi. Sitten jos ne on jossain kauempana, niin ne lähtee esimerkiksi tuleen kohti tai saattaa kaukaakin, saattaa esimerkiksi huutaa iloisesti, oikein niin kuin hirnua huutaa ja juosta sillä lailla, että jee, kiva kun tulit, monet tunnistaa omistajansa ja tunnistaa auton ja muuta. Esimerkiksi. Siinä nyt muutama. Miten se hevonen kertoisi, että en tykkää?
no jos ajattelee noita samoja vastaavia tilanteita, mitä tuossa nyt oli, että se kurottaisi kohti, niin sehän kurottaisi esimerkiksi vähän poispäin mahdollisesti. Se saattaisi vähän kääntyä poispäin. Tai sitten, jos se on niin kuin, jos se oikeasti ei tykkää, että on enemmän, niin silloin siellä saattaisi olla hännän huiskimista. Se saattaisi uhata niin, että se vähän kääntää takapuolta ja tuhittelee potkaisemisella. Tai saattaa tehdä sellaisen pään heilautuksen kohti, että se uhkaa sille, että se purisi. Tai saattaa jossain kohtaa sitten, jos se on esimerkiksi kiinni ja tai tilanteessa, että se ei pääsekään enää niin kuin väistään, niin se saattaa rynnätä sitten ihan yli. Eli se voi olla sellainen, että jos se on niin kuin ahdistettu liian vaikeaseen tilanteeseen, niin silloin se voi tulla sieltä sillä tavalla, että sit se oikeasti juoksee yli. Ei välttämättä niin kuin tarkoituksella yli, mutta saattaa tönästä ihmistäkin, kun se lähtee eteenpäin karkuun. Eli onko se sitten sitä, että se ei vaan pidä vai että onko siellä pelko mukana, niin se käytös on vähän erinäköistä. Silloin kun niitä pelottaa, niin usein niillä näkyy silmissä esimerkiksi valkoinen sieltä, että se on yksi sellainen, minkä usein, ei aina, mutta aika usein se katse on semmoinen vähän epäluuloinen. Ja ne voi silloinkin esimerkiksi luimia, mutta silloin niitä pelottaa ja silloin ne tarvitsisi oikeasti niin kuin lisää tilaa, helpottamista niissä tilanteissa. Osa voi nojata poispäin, esimerkiksi ihan vaan niin kuin ylöspäin poispäin tai sivulle. Ei tämä nyt ole kovin jäsenneltyä tämä mun listaaminen tässä. Ei, se on oikein hyvä. Joo. Mutta nyt mä muistin, mun piti alussa kysyä, kun sanoit, että se positiivinen ja negatiivinen stressi, tai niin kuin, että jos me mietitään taas tätä, että tämä oli se intensiteetti, ja sitten, että se voi näyttää samalta, että on se sitten positiivista tai negatiivista, se stressi, niin sanoit, että se voi alkuun näyttää samalta. Niin miten ne sitten erottaa se, että valmiustaso on koholla, mistä mä tiedän, että okei, nyt se on hyvä juttu, että ihan hyvästä syystä ja nyt se on huono juttu. Minkä se voisi ottaa sellaiseksi kuvaavaksi esimerkiksi tuosta? No esimerkiksi just se, että jos vaikka hevonen juoksee ja siinä sen stressitaso nousee, niin se voi nousta siitä, että se juoksee niin kuin huolissaan esimerkiksi jotakin kohdetta karkuun, tai sitten se juoksee innoissaan tai vaikka leikkiessään, niin se voi näyttää ihan samanlaiselta. Ja ratsastaessa esimerkiksi voi olla sillä tavalla, että hevoselta pyydetään jotakin asiaa ja se on saanut palkkaa siitä asiasta ja se voi olla innoissaan ensin, mutta sitten tehdään vaan niitä toistoja turhan paljon tai pyydetäänkin aina vaikeampaa tai ei tauoteta tai muuta, niin sitten siinä on niin kuin tosi hienoinen. Se voi olla se hetki, kun sitten se hevonen sitä alkaakin niin kuin pelottaa tai huolestuttaa tai väsyttää niin paljon, että sitten se muuttuu sen käytös. Miten? Arvasin, että sä kysyt noin. Ensin se on ollut vähän, jos se on ensin positiivisesti innokas, niin se voi olla esimerkiksi niin, että se haluaa mennä reippaasti eteenpäin. Mutta sitten kun siihen tulee sitä huolestusta tai epämiellyttävää mukaan, niin sitten se voi ruveta esimerkiksi pureen kuolaimia tai se voi ruveta kiskoon ohjaa kädestä tai se voi huiskia hännällä tai se voi lähteä nostamaan päätä ylös ja valkoinen näkyy silmissä tai sinne voi tulla niin kuin erilaista vastustelua esimerkiksi siinä kohtaa sitten, kun se muuttuukin, meneekin sinne niin kuin huonoon suuntaan. Mutta varmaan siinä, mitä aikaisemmin puhuttiin, niin enemmän mä ehkä ajattelin sitä, että kun hevosella on niin että se on positiivisessa mielentilassa, niin se kestää tavallaan niin kuin pidemmälle sitä kiihtymistäkin ilman, että sieltä tulee sitä tavallaan, niin kuin, että sen kroppa sanoo, että nyt tässä on jotain vaarallista. Joo. Nyt mä mietin, että kun se on niin, tavallaan kun ne on ensimmäiset merkit niin pieniä, niin että vaikka se hevonen koko ajan niin kuin tavallaan on vuorovaikutuksessa, niin sitten ihmiseltä menee se ohi.
Niin nyt kun sitten noita etogrammejakin katteli, ne on aivan ihania. Et siellä on oikeasti piirroskuvia ja parhaimmissa on videot niistä kaikista niin kuin eleistä. Ja nehän on niin kuin, aina joku käytösketju tavallaan. Tai on käytösketju ja sitten on semmoinen käytös, niin kuin, että siinähän tapahtuu paljon siinä niin kuin puolessa minuutissa. Niin ne on tosi hyviä ja kiinnostavia. Niin sitten siellä kun on leikistä puhutaan, niin leikkihän sisältää niin kuin kaikkea sitä. Niin kuin siellä on sitä tappelua ja siellä on sitä niin kuin lisääntymiskäytöstä ja vaikka varsoilevalla syömisleikkiä. Ja tavallaan, että siellä on myös harjoitellaan sitä tosi elämää ja siellä on samat eleet. Tavallaan, että leikissä on samoja eleitä ja samaa käytöstä kuin vaikka tappelussa. Niin kuin leikkitappelu ja tappelu, niin sehän on niin kuin samoja liikesarjoja. Mutta se ero, mikä ainoa ero, niin no joo, lihakset on vähän erilaiset ehkä, mutta korvat. Roolit voi vaihtua. Joo, ja sitten, että mihin ne korvat on, että onko se tosissaan vai onko se niin kuin leikissään. Joo. Niin sitten tavallaan, että tosi pieniä juttuja ihmiselle aika vaikeaa Niin on. Totta. erottaa, että mistä tässä nyt on kyse. Niin me ollaan jotenkin niin kaukana siitä ajauduttu tänne pään ja järjen maailmaan, että se kehollisuus ja tunteet, niin me ei ehkä olla niin kosketuksissa. Täällä on vielä näitä, että miten se hevonen kertoo, että hämmennyksestä en ymmärrä. Aika usein hämmentyneellä hevosella korvat pelaa edestakaisin, kun ne miettii. Se on mun mielestä se ensimmäinen, mistä melkein tietää, että ne on niin hämmennyksissä, että ne korvat pyörii joka suuntaan. Se on oikeasti hirveän usein. Toki se koko olemus on vähän sellainen. Sitten saattaa tehdä jotain, niin kuin lähteä tekemään jotain hölmöä, rapsuttaa jalkaansa eli jotakin korvaavaa käyttäytymistä sinne. Mutta korvat on musta se ensimmäinen, mistä se hämmennys usein näkyy. Niin. Mitä täällä tapahtuu? Niin, mitä täällä tapahtuu. Niin. Joo. Mikäs olisi sitten tämmöinen hevonen on utelias, kiinnostunut jostakin? No, aika usein uteliaat hevoset kurottaa sitä niin kuin kohdetta kohti, mikä niitä kiinnostaa, mistä ne on uteliaita ja ne voi kurkkia ja jos pikkuvarsat kurkkii vaikka emänsä takaa, mutta sellainen kurkkiminen mun mielestä on uteliaalle hevoselle tyypillistä käytöstä. Kurottaminen, kurkkiminen, hakeutuminen sitä kiinnostavaa kohdetta kohti. Sehän voi tosiaan olla katse ja vähän niin kuin jotain semmoista hyvin pientä. Turvakaula. Niin, totta. Joo. Kyllä. Ihan voi olla pelkkä sellainen pieni elekin, mutta totta kai se voi olla isompaa sitä. Mutta kaikki niin kuin ihan pelkkä turvan eteenpäin työntäminen tai korvat tai pelkkä katse tai koko kaula tai koko keho nojautuu eteenpäin tai sitten se, että se liikkuu ihan fyysisesti eteenpäin, mutta ihan jo se tavallaan niin kuin kaikki energia sillä hevosella on sitä kiinnostavaa asiaa kohti. Täällä siellä Traisman kurssilla, online-kurssilla, niin siellä oli tämmöinen esimerkkivideo, missä se hevonen oli siis halusi pois, niin sitten se tavallaan se niin kuin katse ja korvat oli se, että haluan tonne, ja sitten se kuopi sinne päin. Niin kuin osoitti kaviolla. Se oli aika hauska. Joo. Siinä on jo vähän niin kuin enemmän, se ei ole semmoista ihan alkuutua sitten enää, että se on sitten jo vähän enemmän ehkä voisiko olla. Joo, tämä oli jo niin kuin valmiustaso koholla siinä, mutta se on hauska, että se kaviokin osoitti sinne päin. No. Sitten vielä tämä pelotus, pelottaa, jännittää. Mitä on ne pienimmät merkit hevosilla? Ja, joo, niistä pienimmistä ehkä kiinnostuisi. Aika usein mun mielestä näkyy niiden, siis silmissä toki näkyy se mikä siellä näkyy, niin se valkoinen, mutta aika usein jännittyvällä hevosella menee turpa semmoiseksi alaleuka semmoiseksi piukaksi ja suu piukaksi kiinni.
Että se on tavallaan niitä ensimmäisiä. Ja sitten sellainen erilainen pysähtyminen kuin sellainen niin kuin odottava pysähtyminen, niin sellainen niin, vähän taaksepäin nojautuva tai kuunteleva. Joskus ne voi, jos ne pelkää esimerkiksi, riippuu mitä ne pelkää ja mistä päin, mutta se, että ne esimerkiksi jähmettyy ja kuuntelee siihen suuntaan esimerkiksi taakseen tai muuta. Mutta ylipäätään semmoinen niin kuin varautuneet eleet. Joo, varautunut on hyvä. Hyvä. Ja nyt kun mä ruven miettimään tätä lähestymistä ja välttelyä, niin mä näen sitä joka paikassa. Tavallaan, että se selittää ihan hirveästi asioita ja on vastaus siitä, että mitä kohden, mistä sä haluat pois ja mitä kohden sä haluat, niin sitähän on koko ajan siinä koko hevosen kehossa ja olemuksessa ja mihin se energia on menossa. Kyllä. Tai mihin se kohdentuu. Aivan mahtavaa. Niin on. Silmät auki. Ehkä sydänkin vähän. Hevoset puhuu kyllä, ne puhuu koko ajan. No se. Ne ei tee tavallaan niin kuin mitään ilman, että sillä olisi joku merkitys. Eikä ne niitä varmasti siis mieti, mutta ne on, ja hevonenhan on ihan hirvittävän kohtelias, että ne arvostaa sitä, että sinne ei mennä sillä lailla karvit kaulassa.